Kawasaki hätkähdytti moottoripyörämaailmaa viime vuoden lopulla julkistamalla puhtaasti ratakäyttöön tarkoitetun yli 300 hevosvoimaisen Ninja H2R. Samalla japanilaisvalmistaja ilmoitti, että pyörästä tehdään myös tieliikenneversio. Nimestä pudotettiin pois R-kirjain, tehoa vähennettiin 100 hevosvoimalla ja tässä on tulos. Kawasaki Ninja H2 erottuu muista moottoripyöristä kahdessa asiassa, josta toinen näkyy ja toinen tuntuu. Futuristinen muotoilu kääntää taatusti päitä kadulla ja hurjasta suorituskyvystä pitää huolen markkinoiden ainoa ahdettu moottori. H2 voimalähteenä on mekaanisella ahtimella piristetty 998-kuutioinen ja 4-sylinterinen rivimoottori, josta irtoaa valmistajan mukaan 200 hevosvoimaa. Todellisuudessa ruutia on kuitenkin enemmän. Laitoimme nimittäin pyörän mittapenkkiin ja iloiseksi yllätykseksi moottorin todelliseksi tehoksi paljastui 218 hevosvoimaa. H2 runko poikkeaa muiden sporttipyörien alumiinimonokokkirungoista. Uuden tyyppisessä metalliputkirungossa moottori toimii osana runkoa ja yksipuoleinen takaharukka on kiinni koneessa. Vaikka H2 näyttää erittäin sirolta, etenkin takapäästä, sen oma paino ajokunnossa on kuitenkin lähes 240 kiloa. Eli mistään höyhenen kevyestä kyykkypyörästä ei ole kyse. H2 on suunniteltu vain kuskia ajatellen. Kyytiläiselle ei löydy paikkaa eikä jalkatappeja. Maantiellä H2 kulkee todella kevyesti. Ajoasento on yllättävän tilava, eivätkä pakarat ja kädet päässeet puutumaan edes 200 kilometrin testilenkillä. Kovimmilla on kytkin sormi, etenkin kaupunkikurvailussa. Suuria tehoja vastaamaan Kawasakiin on nimittäin laitettu erittäin jäykät kytkinjouset. Sähköisen kaasukahvaan koskeminen vie pyörän lähes välittömästi yli sallitun nopeuden suomalaisilla maanteilla. Mekaanisesti ahdettu moottori tuottaa käsittämättömän paljon voimaa ja etenkin vääntöä jo pieniltä kierroksilta alkaen. Pienikin kaasun käyttö tahtoo nostattaa eturenkaa tahattomasti ilmaan. Suurta tehomäärää on yritetty saada kuskin käyttöön elektroniikan avulla ja sitä tästä pyörästä löytyy yllin kyllin. H2 on kaikki uusimmat turvajärjestelmät suttimisen estosta launch controlliin. Onneksi järjestelmät voi myös kytkeä pois päältä, jolloin kuski joutuu itse vastaamaan tekemisistään pyörälle. Silloin H2 tulee täysi villieläin. Alle 1000-kuutioinen moottori tuntuu ahtimen ansiosta huomattavasti isommalta. Julmettu vääntö alkaa jo pieniltä kierroksilta, jatkuen tasaisen tappavasti aina huippukierroksille saakka. Saavutimme noin 800 metrin matkalla lähes 300 kilometrin tuntinopeuden. Näistä vauhdista pyörä pysähtyy tehokkaasti, kiitos isojen Brembon levyjarrujen, jotka kestivät rääkissämme moitteettomasti. Ilman järjestelmiä pyörällä on mahdotonta pitää kaasua täysin auki kiihdyttäessä. Pyörä kiipeää väkisin pystyyn 4 ensimmäisellä vaihteella. Kovassa vauhdissa pyörän etupää tuntuu erittäin kevyeltä ja vähän hermostuneelta. Öhlisin sähköinen ohjausiskari rauhoittaa kuitenkin hyvin ohjausta. H2 soveltuu tarvittaessa myös pienen temppuiluun. Kun kaikki 218 hevosvoimaa siirtyy takapyörän kautta suoraan katuun, jälki on tämän näköistä. H2 käyttötarkoitus jää hieman epäselväksi. Puhtaasti matkaajoon se ei sovellu, ratojen kiertämiseen pyörä on liian raskas ja kiihdyttelyyn siinä on liian lyhyt akseliväli. Mutta mitä sitten? Vajalla 34 000 eurolla saa markkinoiden rajumman moottoripyörän. No mikä laite. Nyt on kyllä Kawasaki rakentanut semmoisen pelin, ettei mitään rajaa. Tää laite on kyllä todellakin rakennettu vailla mitään järkeä, mutta isolla sydämellä. Pyörä, mikä keulii kaasusta yli 200 vauhdissa, ei voi olla kovin käytännöllinen kädettömille, mutta kunnon vetomiehillehän tää on oikein soiva peli. Lisää tämmösiä, kiitos.